Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki. Mä oon saavuttanut NHL-videopelissä kaiken mahdolliseen, mutta nyt mä haluan selvittää, kuinka hyvä musta voi tulla oikeassa lätkässä. Tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tää on unelma. Mä olin just lähes hyvän tekeväisyyspeliin, mistä mä mainitsen ihan kohta. Mulla jäi mun kamera-auton katolle. Mä ajoin jonkun siis kilometrin, mä käyn takaisin, että ei vitsi, missä mun kamera on? Mä oon jättänyt sen tää takas. No joo, anyway, nyt mennään. Mä oon siis nyt menossa tämmöiseen Rumble in the Matinkylä -tapahtumaan, missä on tää on niinku Espoo All Stars, missä on espoolaisia kiekkoalumneja. Mä voin sit videolla puhua tuolla pelissä enemmän, ketä täällä on. Ja mä oon niinku Liigapörssin All Star -maalissa, missä meillä oli esimerkiksi niinku Esa Pirnestä, Toni Saukkola, aika sellaista noita olympialaisia Ylellä. Ja en nyt muistaisi ihan kaikkea, mutta mennään jäälle ja toivotaan, että menee matsi hyvin. Hallilla oli hyvin porukkaa ja munkin fanit oli löytänyt paikalle. Nää on kuukauden vanhat. Ei oo montaa kertaa. Ei oo montaa kiekkoa jäänyt. Pelin eka tilanne ja Bambi Lehtonen, joka on ennenkin ollut mun päävaivana All Star-matseissa, hakee heti ilmaveiviä. Niin joo. Sieltä Jere Lehtilä lähtee kokeilemaan rystyä. Siis tää on aivan käsittämätöntä, että tämmöstä äijääkään pääsee pelaamaan. Mäkin on kuitenkin sen verran vanha jo, että muistaa kun katsoo Jere telkkarista Suomen paidassa. Nyt pääsee pelaamaan vastaan. Lähtökohtaisesti tuolla Espoon joukkueessa oli vähän niinku vanhempia pelaajia. Oli siellä pari nuorempaakin. Esimerkiksi Nikolas Matinpalo, ottava pakki. Pelas siellä. Mutta mulla siis oli erittäin hyvä alku tähän peliin. Kyllä mä vähän niinku otin tän tämmösenä kauden ekana pelinä. Tietenkin tempo on vähän matalempaa, enemmän mennään kuitenkin semmosessa All-Star-peli hengessä. Mutta ei se sille oman tekemiseen maalis vaikuta. Yrittää pelaa mahdollisimman hyvin ja tommosen jäi kun vastas, niin kyllä sitä haluu parasta antaa. Oho, se on kyllä tyhjä maali. Veti vaan päin. Sieltä kulmasta syöttö ja 3. kerta kun mä nollaan Bambi Lehtosen tähän peliin. Kamo! Mun oli sanoa, että tässä hyvän tekeväisyysmatsissa pelataan siis 2 kokonaista erää, 20 minuutin erää. Ja tässä oli ihan niinku tämmösiä jääputsauksiakin välissä. Nyt on noin eka kymppi pelattu ja vieläkin 0-0. Toisessa maalissa on entinen NR-veska Mikko Koskinen, niin ei sitäkään helppo ohittaa. Mut me tehdään ottelun ensimmäinen. Jos puhutaan omasta pelistä, niin mulla oli hyvä fiilis maalissa. Mä yritin keskittyä samoihin asioihin, mitä mä nyt oon kaikilla jäillä yrittänyt keskittyä viime aikoina. Yrittää keskittyä siihen sijoittumiseen, siihen, ettei ylipelaa, ei mene liikaa vastaa. Kädet oikeassa paikassa, hyvin edessä. Ei putoa kun mene jäihin tai valu taakse. Ja ylipäätään mä huomannut, että aina kun mä yritän pelaa mahdollisimman rauhallisesti, niin tuntuu, että kiekkokin jää parhaita. Mutta tästä lisää myöhemmin. Pitkään omakin maali pysyi puhtaana, mutta ei ikuisesti. Arto Laatikainen laittoi aika kivan kudin tonne yläkulmaan. En tiedä mitä pitää olla mieltä, kun huulette dogs out kuuluu, kun vastustaja tekee maali. Yleensä se on ollut iloinen asia, kun tää biisi tulee. Heti tasoituksen jälkeen iso seivi meikältä, jonka jälkeen me siirrytään saman tien taas 2-1 johtoon. Hyvä tilanne, eikä se vielä riitä, nimittäin heti perään 3-1, Liigapörssi All Stars dominoi. Tämänkin jälkeen käytännössä mun pelin taso siis pysyy ihan samanlaisena. Tuntuu, että pystyy hyvällä prosentilla ottaa kiekkoa kiinni ja oli ihan luottavainen fiilis tuolla maalissa. Siihen asti, kunnes Bambi Lehtonen pääsee läpi ajoon. Läpäri on läpäri, mut vähän mun laski toi käsi tossa harhautushetkellä ja siitä syystä kiekko ei jäänyt mun räpylään vaan pomppas. Räpylä kautta sisään. Vielä pari vähän helpompaa torjuntaa erän loppuun ja erätauolle mennään. 3-2 johtoasemissa. Ihan hyvää tekemistä. Terkut kans junnuille, jotka tuli kannustaa. Ja olikas siisti hetki, kun Juha-Matti Aaltonen kysyi munkaan yhteiskuvaa niinku hänen poikansa varten, että hänen poika kattoo videoita, joita terkut kans sinne. Jatketaan tästä toiseen erään, mut tää oikeesti mulle, noi on ihan sairaat hetkiä, et vaikka niinku Juha-Matti Aaltostakin. Mä muistin 2014 Sotsissa. Venäjää vastaan, tiiäksä, tulee aloituksesta, suoja rystylle kämmenet Varlamovi käden alta. Siis mulla on mielessä näitä hetkiä, tiiäksä. Juhiski on ollut aina taiteilija sielu kentällä, mä oon aina tykännyt kattoo ja sit niinku hän pyytää munkaan yhteiskuvaa. Ja mä siis teen vaan. Siis kun mun omassa mielestä on siis ihan niinku siis käsittämätöntä, että mä niinku periaatteessa vaan teen näitä videoita, mitä jengi tykkää katsoa. Mut siis kiva, että katsotte ja teidän takia mä pystyn tehdä tätä intohimoa ammatikseen, tehdä videoita, pelaa lätkää, tehdä vähän NR-videoita. Ja välillä se vaan oikeasti hittaa, että niinku
Jumalauta elää siistiä elämää tällä hetkellä. Mut, jatketaan tätä peliä. Arja. Toiseen erään lähdettiin suojelemaan maalin johtoa ja niin kuin näitte, tilanteet tulee omaan päähän. Vaikka kiekko Espoo ostassa ekan kerran tilanteita, niin nää kyllä vaan paheni toisessa erässä. Vastustaja selkeästi laittoi vähän eri vaihetta silmää. Ja kattokaa nyt tätä Bambia, aina joka paikassa pitää kikkailla. Meidän johto ei kestä pitkään, nimittäin nimimerkillä maailman nopein Sambonikuski kulkeva Kimmo Töyrylä laittaa tosta läpäri jatkotilanteesta pelin 3-3. Hyvä jännitystä yleisöllä. Anteeksi, mä tein virheen. Me tehtiin siis maali ero alussa. Eli me johdetaan vielä maalilla. Vois vaan. Vaan. Mut peli on kuitenkin vielä jäljellä. Ensin Jere yrittää tuolta pikkukulmasta yllättää meikää. Ja jälleen siis joka ikinen kerta näissä All-Star-matseissa niin tää on Bambi. Siis se on ihan joka paikassa. Se on ihan käsittämätöntä. Pelattiin lätkää. Joo, varmaan puheesta arvaatte. Pitkän pyörityksen jälkeen Bambi laittaa tosta olkapäyli. Ai. Viimeistelyhän oli aivan super. Se mikä mua ärsytti tässä oli se, että mä menetin siis mun tasapainon tonne maalin sisään vähän. Eli mä en saanut sitä olkapäällä niinku yläkulmaa peitettyä. En tiedä olisiko saanut muutenkaan tarpeeksi, mutta nyt ei oikein antanut itelle edes mahdollisuutta. Seuraavaksi Bambi yrittää samalla muuvilla uudestaan. Ei mä enää siitä. Nyt en mennyt tasapainoa tonne maalin sisälle ja kiinni se etuilaisen. Mut sieltä se sama äijä tulee taas. Sillä ei voi mitään. Espoo All-Stars on saanut peli klikkaamaan ja me ollaan maalilla perässä ja pelijote valitettavasti pysyy Espoo All-Starsilla tässä hetken. Ja tää nyt on tärkeä veskarin näkökulmasta, ettei ainakaan anna vihulle sitä 2 maalin johtoa, mutta samaan aikaan meillä oli kyllä siis niin hyvä nippuke, että mä ajattelin, että kun peli lähdee loppua, me laitetaan vähän lisää bensaa niin sanotusti koneeseen, niin kyllä nuo äijät pari maalia tekee. Meillä oli kuitenkin vähän nuorempaa tähteä kanssa. Meillä oli Emil Hemmingi, Kasper Halttusta. Vähän enemmän jalkaa pitäisi olla sit, kun peli kovenee. Mut kattokaa nyt tätä Bambia siis oikeesti. Höpö. Nyt loppuu ne veivit. 3 minuuttia jäljellä ja me tasoitetaan peli 5-5. Come on! Ohi Oskari Ahmajärven, joka oli vaihdettu Kiekko Espoo All-Starin maaliin tossa erätauolla ja heti perää. Ahai, ja 6-5. Noin. 1,5 minuuttia jäljellä, vielä Kiekko Espoo All-Stars saa 1 paikan ja tää on märiä, jonka jälkeen me laitetaan kiekko tyhjiin, 7-5 johtoa. Siitä vielä loppusekunneilla hyvä seivi ja näin päättyy. Alright, matsi oli siinä. Tämähän meni loistavasti. Lopulta 7-5 voitto, mutta totta kai yleisölle vähän viihdettä vielä loppuu. Nimittäin rankkareita. Katsotaan miten näissä kiekko jää. Eka vetäjä on Timo Blomqvist, joka on pelannut noin 250 peliä NHL:ssä 80-luvulla. Oishan se pitänyt arvata, että konkari yrittää kilveä alas patia yli, mutta tällä kertaa jäi. Seuraavaksi onkin Jere Lehtistä vastaan rankkari, tää on kyllä ihan sairasta. Nyt on Jere paikka iskeä! Ja sinne! 2008 MM-kisat oli sama muuvi. Jere lähti tuolta, mä muistin sen rankkarin. Mä muistin, missä se veti. Kun meni maaliin, niin muistin. Mä olisin varmaan ottaa kiinni, jos olisi vaan tullut mieleen. Tuli hirveet lainsäädännöt, kun Jere lähti tuota kiertämään. seuraavaksi liigalegenda Tero Lehterä. Seuraavaksi toinen liigalegenda Arto Laatikainen. Tupilla. Sitten onkin Kirsikan aika. Ei Bambi. Bambi ei todellakaan tee. Nyt tää menee henkilökohtaisesti. Kaveri kun oli 2 ilman. Noniin! Maria! Törkeä haku Bambilta, mutta onko yllättyneitä? Otin vielä pari rankkaria kiinni ja siinä olikin tää Rumble in the Matinkylä. Hyvän tekeväisyysmatsi, kiitos paljon kutsusta. Tää oli ihan superhauska tapahtuma ja hyvää kontenttiikin. Jos hei tämmösiä All-Star-matseja, hyvän tekeväisyysmatseja, mitä ikinä, kukaan tarvii veskariin, niin meikä saa aina kutsua. Oli se sitten tämmöstä pelaajien kaa tai YouTube All-Starsia tai mitä ikinä. Sitten on aika mennä tekemään Cooperin testi, kuntotesti.
Te näitte silloin viime lätkäkauden lopussa, kun mä vedin Cooperi 2200, aivan katastrofaalinen tulos. Mä luulen, että se kertoo aika hyvin kunnosta, mikä oli silloin, ja mä luulen, että se mitä se kunto on vajonnutkin niin alas, niin oli se monen vuoden pätkä, milloin mulla oli terveysongelmia, mistä mä oon puhunutkin teille, mihin mä en nyt jaksa mennä enempää. Mut nyt mennään sitten tekemään uudestaan ja katsotaan, miten tässä kesässä, paljon tässä on ollut, noin 4 kuukautta välissä, 3-4 kuukautta. Mihin se on saatu? Silloin mä asetin itselleni tavoitteet 2800. En tiedä, onko se liikaa 600 nostaa niin kuin noin lyhyessä ajassa. Kohta se nähdään. Silleen mä en kyllä anna tästä kesästä nyt itselleni ihan puhtaita papereita, että mä sanon, että mä olin tosi tyytyväinen siihen kesäkuun loppuun. Nyt on siis elokuun 9. päivä, jos joku haluaa tietää. Niin kesäkuun loppuun asti oli hyvä, koko ajan tuntui nouseva. Kävin paljon lenkeillä, paljon salia. Sitten mulla oli se viikon Espanjan reissu äijien kanssa. En urheillut yhtään, epäterveelliset elämäntavat. Tuntui, että sieltä kun tuli takaisin, niin kunto oli huonontunut oikeasti yllättävän paljon. Sitten mä olin heti siinä noin viikon flunssassa. Niin ei ottanut asiaa. Ja sen jälkeen ei ole oikein kunnolla, tiiäksä. Oon käynyt jäällä, totta kai niin kuin ootte nähnyt, ja oon käynyt vähän juokseen, mutta ei ole ihan samaa jotenkin semmoista flowta löytynyt tähän. Ja musta tuntuu, että mun kunto tällä hetkellä on varmaan aika sama, ellei jopa huonompi, mitä se oli kesäkuun lopussa. Kyllä mä nyt odotan, että 2500 nyt on se absoluuttinen minimi. Se ei 2500-2800 väliin. Mä luulen, että tää tulee osumaan, mutta katsotaan. No niin, aika paljastaa meidän kisaseura. Eli täällä on Lauri. Säbä pelaa ja sä pelaat mitä? Divari? Divari nyt, Suomi-sarjasta noustu. Divarin puolella. Niin, ja sun tavoite oli semmonen... 3,5 tonnia. Sitä lähdetään tavoittelemaan. Mä sanoin just, että kiva oikeesti juosta täällä. Kaveri ohittaa mut joku 4 kertaa, mutta ei se mitään. Sitten täällä on Simeon. Ammatti 400 metrin juoksija, eikö? Suomen parhaita. Vois näinkin sanoa. Vois näinkin sanoa. Paljon menee 400, mikä on ennätys? 47-72. Kovia kavereita on täällä. Täällä ollaan alkulämmöllä, lähti juoksemaan. Kaverit sanoo mulle, että pitäisi ottaa alkulämpöä, kun on tulos paranee. Mä kävin viimeksi vaan heti niin juokseen. Katsotaan. Ei ihme, toi huono tulos. Mut eikö se niinkin oo, että jokainen askel on niinku suorituksesta? Niin, no, tätä mä mietin. Kun tää on se mun niinku logiikka tässä. Just näin. Tätä varten on pumpattu koko eilinen ja tähän päivään. Siis Lauri sanoi, että sä oot viikon niinku nyt fokusannut tähän. Joo, kaikki on niinku, kaikki tehty tätä varten. Mä tein video eilen yhteen asti yöllä. Heräsin 7 muksun kanssa. Ei oo ideaali, mutta tää on tätä mun arkea, et ei tästä oikein pääse. Eikä toi editti meni nyt vähän myöhäiseksi, mutta se nyt oli. Ei voi mitään. Pitää saada video ajoissa. Mä en halua, että videot on myöhässä. Kyllä sä tiedät, miten tää homma toimii. Kerro sun Simppa, sä kerroit mulle äsken, että miten niinku ideaalitapauksessa juokset. Niin kerrotko kameralle vielä? Varmasti moni niinku haluu tietää. Tavallaan se lähtee siitä, että kantapää nousee tonne ja sitten pyörähtää tosta ja sitten näyttää vähän tältä. Et jalka niinku nousee oikeesti ihan kunnolla. Mutta se on semmonen paketti, että se ei näyttäisi tältä tai hiihtämiseltä tai muulta. Joo, että saisit vähän koukistettua sitä jalkaa, koska se on hiton raskasta, jos sä juokset silleen niinku Suorilla jaloilla. hiistää. Joo. Mä kyllä sanon, että mäkin on silloin niinku pienempänä niinku oikeesti vaan niinku hokihölkännyt. Silleen, että se oli niinku kevyempää silloin, kun ei osannut tavallaan juosta ennäs. Niin, no mulla on ihan, siis mä juoksen semmoista perusta, kyllä näyttäisi tekäskin Cooperista. Niin. Mulla niinku jalat menee niinku näin. Ei ne niinku nouse mihinkään. Niin, just niin. Mut kyllä mä nyt oon vähän paremmin tässä kesällä. Ainakin mä oon vaan keskittynyt siihen, että polvi nousee. Näytä Simppa toi äsken, mitä te treenaatte. Toi näytti niin villiltä, että toi on pakko saada videolla. Kattokaa nyt, kun ammattimiehen se jalka nousee. Siis ihan jäätävä. Juoksee noin kovempaa, kun mä juoksen niinku täysin. Mä en tiedä, jos mä jään susta sen 3 kierrosta, niin mä oon varmaan vetänyt ihan hyvin. Katsotaan. Tai 2 kierrosta. Niin, 2 kierrosta. Joo, okei. No niin. Jep. Siihen tavoite, että mä en pääsis toista kierrosta enää ohi. Sit olisi aika saada. Koska sit se olisi 2700. Niin, jos mä vedän 3. Joo, se on muuten hyvä tavoite. Joo, se on hyvä. Mä en tiedä, oliko tää hyvä vai huono, että mä juoksin Laurin kanssa. Lauri juoksi 1.13, siis ekan kierroksen, ekan 400. Mä niinku yritin keskittyä omaan juoksuun, mutta samaan aikaan kyllä siinä vähän nyt rupee niinku yrittää puskea vähän ylikin jopa, kun näkee, että toinen menee niin kovaa. Ja tsiikatkaa nyt tätä eroa jo ekan kierroksen jälkeen. Ja
mä itse asiassa lähdin liian kovaa jopa. Mä vedin 1.40 ekan kierroksen, eli mä olin yli 2900 metrin vauhdissa ekan kierroksen jälkeen. Mä huomasin se käytännössä heti tämän ekan kierroksen jälkeen. Nyt puskettiin pikkasen yli. Toinen kierros tulee vielä hyvin. 1.48, niin kuin seuraavakin. Sama aika 1.48. Ja 3 kierroksen jälkeen mä oon 2800, vähän ylikin vielä metrin vauhdissa. Eli tavoitteessa, mutta sit valitettavasti mä rupesin hyytymään. Ensinnäkin tässä vaiheessa Lauri meni ohi, ei siinä vielä mitään, mutta rupesi tuntua jotenkin todella raskaalta. Pikkasen huonosti säästeli voimia ekan 3 kierroksen aikana. Olikas vähän eri keli, kun viimeksi mä vedin jossain alle +10 ja nyt pahtoi aurinko ja mä otin painopo. Oli niin kuuma hapotti, oli pakko. 4. ja 5. kierros on mulla 1.55 tahtia ja vauhti huononee. Come on, 3 jäljellä! Hyvin jaksaa vielä. Mennään. Kattokaa nyt, ei helvettiä tähän vettä. Miten voi olla näin apoilla oikeesti? Siis, no kyllä toi Cooperi, jossa vedät niinku oikeesti yrität vetää maksimita, niin kyllä se painaa, mutta on pikkasen erinäköistä kuin ekoilla kierroksella toi juoksu. Ja siis kyllä tää meni siis aivan täysin selviytymiseksi meikälle nää vikat kierrokset, ja mua niinku harmittiin. Harmittiin, että se pitäisi yleensä lopussa saada semmonen ekstra niinku spurtti, mut joo, mulla ei kyllä sitä ollut. 40 sekkaa, mennään! Kaikki irti, 30 sekkaa jäljellä, mennään nyt! Otat kiinni Eki. 10 sekuntia, jaksaa! Oi vitsi, lähdin liian kovaa. Maailmassa veden. Pitää laskea. Oi tää on kuole. Me pakko ottaa paita pois. En saanut toista kertaakin. Et saanut. Otetaan positiivisesti. Sait sä laskettua, että paljon se oli? 3470, 80. Koska eiks tossa ois 3400? On tuolla. Niin. 3300. Täytyy laskea. 80 tai jotain. En ehtinyt katsoa, täytyy katsoa videolta, mutta sen pystyy toisaalta laskemaan, että Jos mä en 2 kerrasta susta. niin 800 metriä vähemmän. Se 2600 just. Sä pääsit oikeastaan Niin sulla oli... tohon joo, niin Ei kun Venä, missä se lähtöviiva? Tossa. Tossa oli sul 2600. Niin tässä. Jep. Joo, no se oli. Just sen yli. Se oli se minimi. Se oli vähän mitä mä ajattelin. Kyllä vitsi oikeesti. Katso kun äijä lähti. Ite kiinnostui lähteä niinku mukaan. Huomasin heti toisella kerroksella, että ei vittu, nyt lähti liian kovaa muuta. Niin lähti. Mut ei alkanut tuntua kuin vasta ehkä siinä 4.–5. kierroksella silleen pahasti. Siihen puoliväliin asti niin jakso sinnitellä siinä melko hyvin, vaikka se vähän hidastui siitä. Oli kyllä ihan törkeä pahde. Se lähti mulla artikolla mikki kädessä, niin sekin viskattiin jotenkin. Kiitos Lauri, kiitos Simeon. Lisää mietteitä kohta. Mä täällä yritän muotoilla mun luistimia vielä. Mä annan mun vanhoille luistimille 1 chanssin. Nyt on ekat Salaman jäät, mä menen niin. Salamoiden jäät kauden ekat, mä menen sinne ihan kohta. Mä oon sanonut näistä luistimista, että mä tuun ostaa uudet, mutta mä yritän vielä olla säästeliäs. 1 kerran laitoin ihan niinku klassiseen. Laitoin kotiuuniin tonne. Pitääkö tässä täällä yrittää kuin kotona? 80 astetta. Noin 5-10 minuuttia pidi uunissa ja sitten laitoin jalkaa ja pidän nyt tässä 20 minuuttia. Yksi juttu, mitä mä kanssa kokeilen. Mulla on aina ollut ylemmässä reijässä niin kuin nää nauhat. Niin tänään mä laitan toiseksi ylimpään, jos se vähän jeesis. Ettei sattuisi jalkoihin. Tästä se kausi alkaa kohta ensimmäisiin Salamoiden treeneihin. Mä nyt oon päässyt pari päivää Cooperin jälkeen. 2600 siis silleen kehitystä. Sehän on tärkeää, että mennään eteenpäin ja musta tuntuu, että nyt niinku vihdoinkin. Nyt mä oon varmaan aika samassa kunnossa, mitä mä olin silloin junnuna, kun pelasin lätkää. Eihän mä ikinä ollut missään tikkikunnossa, mutta nyt mä oon niinku semmosessa peruskunnossa, tiiäks. Ei mikään niinku urheilijakunta, mutta semmonen perusmiehen kunto sanoisin. Ja se nyt on itelle, pitää vähän diippeikin puhua, että oikeesti silloin kun oli sairaana just vähän pidempään. Jos haluatte tietää täsmälleen mikä oli, niin tsekatkaa ihan eka jakso. Niin joka tapauksessa pitkään taisteli terveyden kanssa ja ei pystynyt oikein liikkuu pari-3 vuoteen ollenkaan. Mä oon silleen niinku helvetin iloinen, että mä oon päässyt siitä taas tämmöiseen pisteeseen, että mä oon saanut niinku sen mun
sanotaan, että kunnon kiinni, mitä mulla oli ennen sairastumista. Eli nyt ollaan siinä ja nyt sit katsotaan vaan, että mitä sitä voisi lähteä nostamaan. Mulla on vieläkin rajoitteita terveyden puolesta semmosessa aivan maksimaalisessa puskussa. Musta ainakin tuntuu siltä, että ei oo. Voihan se, tässä on vähän ehkä sekoittunut nyt viime vuosina, että mikä on semmoista ihan perusikää ja mikä on semmoista, mutta edelleen tuntuu, että niin kuin henki loppuu tosi nopeasti, varsinkin kun mennään niin kuin ihan siellä limitillä, mitä esimerkiksi tuossa Cooperissa. Mä oon maininnut tästä aiemminkin tämän sarjan aikana, mutta mullahan tehtiin astmatesti sillä, tai semmonen kuntotesti, astmatesti. Niin mä olin aivan siinä rajalla silloin. Niin ihan rajalla, että mulla olisi ollut astma. Mä sain astmalääkkeetkin silloin käyttöön. En tiedä, pitäisikö sitä tsekkaa vielä vähän enemmän. Musta tuntuu, että siinä oli myös paljon sitä sairaat, mikä mulla oli. Tai varmasti vaikutti niihin happilukemiin kanssa. Olisi kiva, että pitäisi melkein tehdä se niin kuin nykyään ja nähdä millaiset lukemat oli. Ongelma on, että mä tein Pihlajalinnassa silloin se testi. Mä maksoin 400 omasta taskusta, että mä pääsin tekemään se. Joka tapauksessa pääpointti on 2600, sanoin, että paremmalla juoksustrategialla. Näin poispäin. Vähän parempi heinäkuun. Ihan varmasti olisi saanut sen 2700 vähintään, mutta kyllä mä sanoin, että se 2800 niin olisi ollut tehtävissä. Mutta hei, nyt tästä on ainakin hyvä lähteä niinku kauteen ja lähteä rakentamaan. Tästä kehitetään. Tällä kaudella mä teen sen nyt. Ihan alkukerrat kaikki. Mä vedän joka vedon 100%. Mä jäihin ja kaikki. Kehittää kuntoiksi. Toi kuulostaa tosi oudolta, että etkö mukaan ennen ottanut joka vetoa niinku 100%, mutta mä meinaan siis sitä, että yleensä kun tulee alkukiertoja ja välillä semmosia alkulämmittelyä, niin mä otan tosi paljon siis pystyssä yleensä kuteisella lämmittely mielessä. Mutta mä oon ajatellut sillä, että jos mä haluun niinku oikeesti kehittyä, ja siis totta kai mä haluun, niin siis joka ikinen tilanne pitäisi niinku pelaa niinku se olisi pelitilanne, tiiäks? Kierroskin lämpövedolla ottaa ihan jäissä, siis ottaa ihan kunnolla joka vedon. Ja siis se on paljon rankempaakin totta kai, mutta se on kehittävää. Ja sit kuntokin paranee paremmin kuin yhtään säästelee. Ja yksi iso ongelma mulla on ollut, siis pitkään maalivahtina, mulla on moni veskarikoutsi sanonut siitä, että mä en seuraa mun katseella niinku kiekkoa tarpeeksi hyvin. Mun pää ei ole niinku tarpeeksi kiekon. En seuraa niinku kiekkoa. Niin mä yritän sitäkin nyt parantaa, että koko ajan katse kiekkoon ja nimenomaan niinku riparitilanteessakin katsoo se kiekon loppu, että mihin se kiekko menee, yrittää seuraa perässä. Ihan näissä kaikissa lämpövedoissakin ja näissä. Ja nämä on semmosia käytännön juttuja, mitä jokainen hyvä veskari tekee, mut ite kun on ollut semmonen sluiba junnu aikoinaan ja nyt pelannut stadiliigaa ja mitä ikinä, niin eihän mä siis. Mä oon tuolla maalis, mä torjuu suht löysästi varsinkin kaikissa lämmittelyissä kiekkoa ja sitten mennään seuraavaan tilanteeseen. Mä yritän ehkä vähän niinku omia rutiineikin rakentaa uusiksi. Kattokaa tätä koppia. Seuraavaksi pienpeli ja näissä sama. Edelleen mä yritän seuraa koko aika kiekkoa ja olla koko aika niinku asennossa. Tää on yksi toinen juttu, mistä mulla on veskakoutsit sanonut tosi usein, että mä oon niinku liian myöhään usein torjunta-asennossa. Eli niinku reagoin vaikka, jos tulee joku menetys tai näin, niin en ole tarpeeksi hereillä ja reagoin liian nopeasti. Niin tätäkin mä yritän kehittää, että koko aika, vaikka meilläkin olisi kiekko, niin mä oon enemmän niinku hereillä, mä oon enemmän asennossa. Aina kun vastaajalla kiekko, niin mä otan valmiiksi niinku kädet jo oikeaan asentoon. Ja edelleen mä yritän rakentaa niinku uusia rutiineja itselleni. Ylipäätään oli kiva ottaa kausi. Meillä on tässä Salamoiden kanssa hyvä nippu ensi kauteen, mutta tästä on aikaa puhua sitten ensi jaksossa paljon enemmän. Varmasti nyt pari ekaa viikkoa, niin jäillä on just tosi paljon pelailuja ja ehkä vähemmän treeniä. Ja varmaan mun lisäksi niin moni ei ole kesällä ollut oikein jäällä, niin just haetaan tatsia jengin kanssa ja pelaajat hakee tatsia. Tän tämmöstä, mutta vielä edes loppuu koko kenttäpeliä. Ja tässä samalla kun näette tilanteita, niin pari juttua mun varusteista. Ensinnäkin nyt noin luistimet. Ehkä ihan pikkasen paremmat nyt tuntunut ton muotoilun jälkeen ja sitten, että mulla ei ole nauhat ensinnäkään niin kireellä. Ja sit mulla on tosiaan nyt se yläreikä tyhjänä, mutta ei ne luistimet nyt ideaaleja oo, mutta kyllä mä nyt hetken niillä pärjää. Kyllä mä nyt tarvii uudet, mutta mä oon vaan yrittänyt olla säästelees niitten kanssa. Sitten toinen juttu, mä oon puhunut teille tosta liukulevystä, mikä on näiden patioiden polvessa. Eli varjoilla on optio ottaa tohon polvitaipeeseen semmonen muovi, että se liuu tiellä paremmin. Mä mainitsin teille pari videosta, että mä otin ne pois ekojen jälkeen näillä uusilla varusteilla, mutta mä oon nyt laittanut ne takaisin. Ihan sen takia, että se antaa sulle ekstra nopeutta. Ja te tiedätte, mä tarviin nopeutta, mä tarviin liikkuvuutta, poikkareihin pitää olla nopeampi. Semmonen räjähtävyys on kans yksi mun iso kehityskohta. Ja kun mä kokeilin noita levyjä taas ekaa kertaa patioissa, itse asiassa tossa hyvän tekeväisyysmatsissa, mitä näitte, niin tuntuu kyllä heti, että pystyy liikkumaan paljon nopeammin. Totta kai, kun patiat liukuu kyllä tosi paljon sen levyn kanssa, sit sä ylipelaat tästä tilanteesta välillä, mikä on se huono juttu niissä, mutta ittenkaan pitää vaan oppia elää. Mut siinä rupeaa olemaan nää jäät, siinä rupeaa olemaan tää video. Ihan ok ja kiekko. Totta kai nyt aina toivoisit muutama ylimääräisen ois ottanut, mutta
Ihan hyvä startti. Ja hei, kiitos kans teille, niin kuin aina, että katsotte näitä videoita, kannustatte ja tilaatte kanavaa. Hei, eiks niin? Kaikki on tilannut. Yes. Kiitos kun katsoitte ja